Siellä on ainakin käsi pystyssä. Joo, Touko Aallon ääni on tänään vähän painuksissa, niin mä esitän tämän kysymyksen hänen puolestaan. Ruotsidemokraattien Jimmy Åkesson kommentoi Ruotsin maahanmuuttopolitiikan olevan hallitsematonta. Kun häneltä kysyttiin, että minkälaista maahanmuuttopolitiikkaa sitten pitäisi harjoittaa, Åkesson vastasi, että samanlaista kuin Suomessa. Onko Jussi Halla-aho eri mieltä veljespuolueen puheenjohtajan kanssa? Ja toisena kysymyksenä vielä perään, jos viitsit vastata, niin viitaten avauspuheenvuoroosi, kannatatko maahanmuuttoon käytettävien resurssien lisäämistä sillä edellytyksellä, että lisättyjä resursseja ei käytetä? Tuo jälkimmäinen kysymys oli liian vaikea minulle. En ymmärtänyt sitä. Mikä se sähköpostina tämän myöhemmin. Joo, mikä se ensimmäinen kysymys oli? Sen mä unohdin. Se ruotsidemokraatit. Ruotsidemokraatit, niin. Mä luulen, että Åkessonia saattaa nyt hämätä se, että Suomessa on varsin pieni maahanmuuttajaväestö toistaiseksi verrattuna Ruotsiin, jossa 20% väestöstä on maahanmuuttajataustaisia tavalla tai toisella. Ruotsissa on monilta osin tällä hetkellä huomattavasti tiukempi maahanmuuttopolitiikka humanitaarisen muuton osalta. Ruotsilla muun muassa on palautussopimus Irakin kanssa. Ruotsi käännyttää sinne turvapaikanhakijoita. Ruotsi lopetti maaliskuussa kokonaan somalien perheen yhdistämiset. No meillä puhutaan, että kansainväliset sopimukset eivät mahdollista tätä. Mutta voidaan kysyä, että onko maa nielaissut Ruotsin? Mari, ole hyvä. Tässä keskusteltiin edellisessä kohdassa siitä, että mitä maahanmuutto maksaa ja pitäisi keskustella vähän aikaa siitä, että miten se saataisiin maksamaan vähemmän, eli miten saataisiin kotoutumaan nämä ihmiset paremmin, jotka tänne on jo tullut, vaikka Jussi Halla-aho laittaisi nyt ovet säppiin ja ketään ei enää otettaisi, niin näille nykyisillekin varmaan jotain pitäisi tehdä, että saadaan heidät kotoutumaan paremmin, eli mitä tehdään työttömyydelle, mitä tehdään asumisongelmille, mitä tehdään syrjinnälle esimerkiksi työelämässä. Mulla on jotain ajatuksia, mutta olisi kiva kuulla myös sulta konkreettisia ideoita. No, asiahan on niin, että mikään Euroopan maa ei ole keksinyt ratkaisua siihen, miten tietyt ongelmalliset maahanmuuttajaryhmät saadaan kotoutumaan. Meillä viitataan siihen, että katsokaa Ruotsia ja Britanniaa, siellä somalit kotoutuvat. Ruotsissa sanotaan, että katsokaa Suomea ja Britanniaa, siellä somalit kotoutuvat ja niin edelleen. Ne ongelmat ovat kaikkialla aivan samanlaisia. Ja niin kauan kuin ratkaisua tähän kotoutusdilemmaan, siis laadullista ratkaisua ei ole, niin me ei voida, siis kun vene vuotaa, niin se reikä on tukittava ensin ja ruvettava sen jälkeen äyskäröimään, muuten se äyskäröiminen on täysin turhaa. Musta tämä, että ei ole missään onnistuttu vielä kotouttamisessa, niin on vähän samantyyppinen väite kuin jos sanottaisiin, että ei kukaan ole vielä pystynyt torjumaan ilmastonmuutosta. Että meillä on kyllä tiedossa niitä keinoja ilmastonmuutoksen torjumiseksi, mutta tarvitaan vain poliittista tahtoa, että niitä otettaisiin käyttöön. Sama asia on maahanmuuttopolitiikan osalta. Sitä ei tunnu olevan, vaikka kaikki ovat hallituksessa tismalleen samaa mieltä kuin Mari Puoskari. Ehkäpä sitä rahaa ei ole. Et meillä on menestyneitä monikulttuurisia yhteiskuntia maailmassa, kuten Yhdysvallat, johon usein vedotaankin. Mutta yhdysvaltalainen kotoutusfilosofia on hyvin toisenlainen kuin täällä meillä Euroopassa. Siellä ei tulla vastaan kovinkaan paljon. Liittovaltio tarjoaa toimeentulotuen puoleksi vuodeksi. Sen jälkeen osavaltiotasolla saattaa olla jotain panoksia päällä. Sitten rahan tulo loppuu. Sen sijaan siellä panostetaan siihen, että opetetaan ihmisille, miten tässä maassa haetaan töitä. Vähemmän kotouttamista on parempaa kotouttamista. Yhdysvalloissa ei myöskään ole niin, että ihonväri tai nimi on este saada töitä. Eli meidän pitäisi tehdä nyt jotakin näille työnantajien asenteille, esimerkiksi kokeilla sitä, että voi hakea anonyymisti töitä. Meidän pitäisi julkisella sektorilla käyttää positiivista diskriminaatiota, eli sitä, että otettaisiin maahanmuuttajia harjoittelupaikkoihin töihin. Asumisongelmista puhuttiin, siinä on tämä sosiaalinen sekoittaminen, sosiaalinen isännöinti. Sitten syrjinnän osalta, no siinä on esimerkiksi nyt nämä harmaan talouden keinot, mitä tuossa aikaisemmin puhuttiin, tai työsuojeluvaltuutettujen lisääminen ja näin päin pois. Että kyllä on olemassa keinoja, jos on poliittista tahtoa. Luulenpa, että useammallakin amerikkalaisella kansalaisoikeusjärjestöllä olisi sanomista tuohon, että ihonväri ei voi olla esteenä Yhdysvalloissa työn saamiselle. Minä haluaisin kuulla Mari Puoskarin kommentin siihen, että
että siinä missä Suomessa asuvien somalien työttömyysprosentti on jossakin 40 ja 50 välillä, niin toisesta Afrikan sarven maasta, Etiopiasta, tulella ihmisillä se on 5. Olettaako Puoskari, että suomalainen rasistinen työnantaja oikeasti pystyy näköhavainnon perusteella kertomaan, kuka on Somaliasta ja kuka Etiopiasta, ja näin valitsemaan sen somalin sorrettavaksi? Tiedän, minkä verran etiopialaisia on Suomessa, mutta uskon kyllä, että tiedän, että eri maista tulleilla maahanmuuttajaryhmillä on merkittäviä eroja siinä, että minkä verran on työllistynyt, mutta kyllä esimerkiksi nyt sitten julkiselle sektorille työllistäminen, harjoittelupaikkojen lisääminen, tämä kielikoulutus, paljon on keinoja, joilla pystytään parantamaan myös sitä somalia. Yritetään saada vielä toinen yleisökysymys. Sillä takana on jollakulla käsi pystyssä. Nimenomaan sinä, joka kysyt kumpi. Kysyisin Mari Puoskari sulta, että jos Suomeen tulee ihmisiä, jotka ei saa täältä töitä joko rasististen asenteiden takia tai muista syistä, ja elää täällä vuosikausia toimeentulotuella, ja nämä on kuitenkin periaatteessa työikäisiä, työkykyisiä kansalaisia, niin onko tällainen maahanmuutto näiden maahanmuuttajien oma etu, sen lähtömaan etu, mistä lähtee kaikki työkykyiset ihmiset pois, toisen vastaanottajamaan etu, joka joutuu maksamaan näitä toimeentulotukia? No mun vastaus on se, että siitä voidaan tehdä vastaanottajamaan etu, kun varmistetaan se, että nämä ihmiset kotoutuu, että ne oppii kieltä, ne löytää töitä ja siinä me voidaan auttaa todella paljon paremmin kuin mitä tällä hetkellä tehdään. Oliko vielä muita kysymyksiä? Yksi nopea ehdittäisiin ottaa vielä. Siellä oli ilmeisesti siellä takana jollakulla toisellakin käsi ylhäällä. Eli Halla-aholta haluaisin kysyä sellaista, kun mainitsit, että rikkaita suomalaisia ei tule enää lisää, niin eikö se näin opiskelijan näkökulmasta aika synkkä tulee? Tämä oli varmaan huumoria tämä kysymys. Tarkoitin toki sitä, että rikkaiden suomalaisten osuus kaikista suomalaisista tuskin tulee kovin dramaattisesti nousemaan ja ylipäätään suomalaisten osuus Suomen väestöstä ei varmaankaan tule lisääntymään. Kiitoksia. Minkä sellainen tuntuma teille jäi tästä, että pääsittekö te keskustelemaan asiasta vai tartuttiinko lillukan varsiin? No mun mielestä nyt päästiin vähän keskustelemaan myös näistä kotouttamistoimenpiteistä ja musta se on arvokasta. Tämä formaatti on vähän viihteellinen, että se pitää tietysti myöntää heti alkuun, mutta minun mielestäni meni ihan kivasti, että ei kauheasti ollut päälle huutamista. Ja jos oli, niin minä syyllistyin siihen, pahoittelen sitä. Ihan pelkkää pelleilyä, pahoittelen sitä. Mutta kiitoksia Jussi Halla-aho, kiitoksia Mari Puoskari.